Moi! Tänään on 25. päivä lokakuuta, joka tarkoittaa sitä, että meillä Events Todaylla arvotaan ne 2 vippilippua NHL Global Seriesiin 2. päivä 11, josta ollaan muutama viikko mölisty somen puolella. Ja nyt ollaan itse arvonnassa ja siitä tehdään totta kai virallinen. Ensinnäkin alkuun kiitos teille Events Todayn ladanneille ihmisille. Teitä on jo monta tuhatta, jotka Events Todayn applikaatioa käyttää. Ja toivottavasti teitä tulee paljon lisää, niin me saadaan kaikki kohdalleen sen applikaation kanssa. Ja muistakaa lähettää meille myös palautetta, jos te löydätte sieltä jotain, mikä voisi olla paremmin. Me tehdään asioita teidän eteen, että Events Todayn applikaatio teitä myös auttaa tulevaisuudessakin. Mutta nyt siihen itse arvontaan. 2 generaattoria tai 1 generaattori, joka toimii tässä. Täällä on asiakkaiden ID-numerot. Kun painan tästä, numero vaihtuu. Sovitaan, että painan 5 kertaa ja tällä koneella on listaus teistä asiakkaista, ketkä tähän arvontaan osallistuu. Joten laitetaanpa arvonta käyntiin. 5 painallusta. 1, 2, 3, 4, 5. 959 on numero, joten syötän sen tänne. 959 löytyy tästä. Voittaja on löytynyt. Hän on Ari Matias Angeria. Sähköposti löytyy kuten kuuluukin, joten onnittelut Ari Matias. Sulle lähtee 2 vippilippua Global Seriesiin. Events Today tarjoaa sulle vippitilaisuutena ton kyseisen NHL-matsin. Kiitoksia kaikille osallistuneille ja pysykää Events Todayn asiakkaina. Sitä kautta viihde tulee teitä lähelle.